Everybody get your fucking hands up. Moro meikäläisiä myöhä, kapeli blä blä blä. Nyt tehdään alhapack openingi. Jee, yeah. Mitä tulee eka? Tulisiko legendary? Rare. Joo, tää on ihan nätti. Mitä tulee seuraavasta? Homma. Hyi. Mites taas tulis? Tulisiko legendary? Tuo voi mennä käyttöön. No toi menee käyttöön, toi on nätti. Black eyes. Yes, tää oli se skini mitä mä oon aina halunnut. Kattokaa sitä. On nätti. Kerro kommenteissa, mikä on näteen kommentti. Skini, mitä mä sain, niin sun mielestä. Jaa. Umppi. Saattaa mennä käyttö. Come on. Hyi, toi on hirve. Aamuna ei 8 vielä. Jaa. Black eyes. Olisiko black eyes? Sanoin, että se on black eyes. Mä kato. Yes! Boom! Ja olen niekro. Black eyes. Yes! Tuo oli palekas. Kummon. Rosa roja. Ruusu. Black eyes. Olisiko black eyes? Entäs mä en kato taaskaan. Mikä se on? Ykkää kolme. Nyt. Saksa. Miks mä tarttiin Saksaa? Ei kiinnosta toi Saksa. Räre. This is universal skin. Ei sitä perässä Arman universal biodi. Okei, okay. En tiedä tuolla mitään. Tees nämmönen kolestaan. Ei jos mä teen silleen, että... En seiso käsilläni. Vaikka mä en osaa tehdä. Siis jos sais tätä tälleen, että mä seisun päälläni. Ulkommo. Ja mikä se on? Kiva, kun mulla ei oo frostia edes. Ja olisiko tää... Ulkommo. Hyi, tarru. Olisiko tässä vaikka kommoni? Rare. Mua on hienompi. Tää on ihan hieno. Ei mitä me saatiin? Mä en edes pelaa Ice Shield, niin miksi pistää sille, että... Tällä mä saan black eyes.
missä oli tässäkin.